Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla mä vastailen vähän kysymyksiin, joita mä sain tuolla Instagramin puolella. Olen tässä aikeessa alkaa pelaamaan pleikkaria, koska sähkö on halpaa. Ja ajattelin, että nyt on hyvä hetki vastailla kyssäreihin, joita laitoitte tuolla anonyymisti IG:ssä pyysin. Siellä oli aika paljon taas näitä tämmöisiä sen järjestelmän sellaisia, mitä se antaa niin kuin automaattisesti, jos ei sinne, käsittääkseni siis toimii näin, että jos sinne ei tule tasaisesti niitä kysymyksiä, sit se alkaa heittää sinne semmosia, tykkään susta tosi paljon, oot ihana, tämmösiä. Mutta haluan sanoa, että jos nämä on oikeasti jonkun teidän lähettämiä, niin kiitos. Mä haluan ajatella niin, että ne olisi jonkun ihmisen eikä botin. Ja nyt me load game. Täällä lähtee vaihteeksi Lego Harry Potter. Tosta noin. Kuka saa sut hermostuun? Mut saa hermostumaan monenkinlaiset ihmiset. Se johtuu enimmäkseen kyllä minusta. Ja miten mä niinku tosi herkästi, siis mä luen ihmisiä tosi paljon ja sitä niinku, mitä mä aistin vaikka keskustelukumppanista. Kuka saa mut hermostua? Ehkä uudet ihmiset eniten kuitenkin, kuvitteellisesti työelämässä joku ihminen, joka mua hermostuttaisi, niin jos mä oon tavannut sen useamman kerran, niin ei se silleen hermostuta mua, koska mä tiedän, mitä sieltä niin kuin voi tulla ja mä osaan asennoitua siihen ja osaan asettaa itseni oikeanlaiseen tilanteeseen, mutta uudet ihmiset, varsinkin työelämässä, kun tapaa uusia ihmisiä, ennen kuin sä osaat lukea niitä ja saat kiinni niistä niinku äänensävyistä ja milloin se on tosissaan, milloin se heittää vitsiä, kaikki tommoista on tosi vaikeet. No mä sanoisin, niinku, että ryhmänä uudet ihmiset työelämässä. Koska sit jos on niinku siviilis joku lääkäri, jolta mun pitää mennä kysyä jotain, niin mä menen kysyä siltä. En mä niinku, se ei vaikuta muun samalla tavalla. Joo. Tämmönen vastaus, ole hyvä. No sitten tuli näitä kysymyksiä niin kuin alan tilanteesta. Ja tämän mä ymmärrän aivan täysin, että näitä tuli. Mä jaan nämä tälleen 3 tavallaan kategoriaan. Näitä tuli useampi niin kuin samaa tämmöistä genreä. Niin millainen työtilanne? Kysyttiin minulta. No mitäpä lottoot, jos mulla on aikaa tehdä tämmöisiä tubevideoita. Eli siinä sulle vastaus. Tää on se, mitä niinku freelancerin kuuluu sanoa lomaksi, mutta myös niinku työttömyytenä jotkut tätä kuvailee. Minähän en ole työtön, koska minä olen yrittäjä. Siinä on eri viba. Joo, eli saa soittaa töihin, on se nyt mainospuhe tässä kohtaa. Ja mä huomasin tuossa sanovani yhdelle friendille yksi päivä, että mulle sopisi tosi hyvin just nyt sellainen, että mä tekisin osa-aikaisena vaikka tämän kesän. En tiedä, mitä se voisi tarkoittaa, mutta siis tuotannot on eri vaiheissa, niin prepin aikana usein voi olla tarvetta, että ei ole tarpeeksi rahaa siihen, että pystyisi maksaa koko aikaista. Mutta kuitenkin hommia olisi tasaisesti. En siis missään nimessä kieltäydy 100% työajasta. Päinvastoin tykkään tehdä töitä, mutta ihan vaan olen huomannut, että sekin ei tunnu pahalta ajatukselta tehdä vähän vähemmän nyt töitä. Että tulee säännöllisesti rahaa sisään, vaikka vähemmän, mutta kuitenkin, että se rahaliikenne, firma pysyy pystyssä ja näin. Mutta sitten teen vähemmän ja pystyn edelleen antaa sitä aikaa itselle. How about that? Kaikenlaisia tajuamisia. Nämä on jumissa tämmöisellä tasanteella, kun Ron tulee aina eteen, niin sit mä en saa, noniin. Mä en nyt kyllä mene tonne.
Mutta yleensä teen pelkkiä näitä sidequesteja, ja mun jää tekemättä se, mikä niinku pitäisi tehdä, mutta nyt vaan edetään, koska... Noni. Sitten näistä. Jokohan se olis nyt aika reduktoon. Laillaan. Ei, taas väärä suuntaan. What do you want now? Onko se? On se. Se on redukto. Onko? Please, oh. Kyllä. The day is finally here. Okei, sitten en edes käytä sitä vaan tommoseen. Oh, the pretty reducto. Oi, nyt lähtee. Sitten on kysytty, että kauanko uskot media-alan alamäen jatkuvan, niin tää on nyt sellainen asia, että no mä vastaan tähän yksittäisesti näin, että alamäki ei koskaan ole ikuinen, ei voi olla niinku, että menisi jatkuvasti vaan näin, vaan jossain vaiheessa tulee tasaisempi vaihe ja sen jälkeen saattaa alkaa jatkua uudelleen se alamäki, tai se saattaa lähteä rauhakseen nousu, tai se lähtee jyrkkään nousu, jyrkkä näin. Mutta muutos on jatkuvaa. Et sellaista en usko, että tämä alamäki, joka meillä tässä nyt on ollut, jatkuu enää pitkään. Näin. Tämä oli ehkä positiivinen noutti, mutta sitten kun multa kysytään isompi kysymys, joka liittyy tähän, että mielipide alan kriisistä, niin tämä onkin nyt sitten laajempi eikä niin positiivinen ehkä kuin tuo äskeinen, mutta mä yritän saada tähän, koska mun mielestä tässä on myös positiivista paljon. No niin, eli oli koronapandemia, joka aiheutti tälle alalle aivan uudenlaisia, niin kaikille aloille, mutta tälle alalle aivan uudenlaista painetta. Ja rahoittajat joutui venymään ja säikähti ja tekijöistä nyt puhumattakaan, mitä kaikkea se on meille aiheuttanut. Mutta sen jälkeen, kun siitä niin oltiin just ehkä opittu siihen uuteen normaaliin, niin sitten syttyi sota. Meidän naapurimaa hyökkäsi Ukrainaan ja se teki tosi monelle, näkyi konkreettisesti niin kuin tuotannoissa. Esimerkiksi jos budjetti oli laskettu ennen sodan alkamista, niin polttoainekustannukset nousi kolminkertaisiksi vähintään sanoisin. Mulla oli siis tuotanto, joka oli tehty just silloin näin, että joulukuussa oli niin kuin 21 hyväksytty budjetti ja sitten kesäkuussa, kun kuvattiin, niin vaikutukset ruoan hinnassa ja polttoaineessa etenkin näkyy jo siinä. Ja sitten on tietysti niin kuin näkynyt muussa hiljalleen sen jälkeen, niin se on kuitenkin kestänyt niin kuin yli 3 vuotta. Niin se on vaikuttanut. Alalla paljon muutoksia siinä meidän niin kuin rakenteessa Suomessa, että ketä meillä on tilaajia. Elisa Ruuti kuvio, Maikkarilla oma tilanteensa, Ylellä oma tilanteensa. Max alkoi silloin tilata, silloin se oli vielä HBO, mutta sitten ei tilannutkaan. Ja sitten noin niinku muut isot, Netflixistä muut, niin se on tosi tommoista niinku tämmöstä sieltä täältä toistaiseksi. Eli kaikki, kun vaikuttaa kaikkeen, niin se
muutos, mikä tässä on tapahtunut, on se, että ensinnäkin ne budjetit on pienempiä kuin ne oli aikaisemmin. Jos joku tilaa TV-sarjan tai leffan, niin se maksaa vähemmän siitä, kun se on aiemmin maksanut, koska niilläkään ei ole sitä rahaa niille, jotka niitä tilaa. Mikä tarkoittaa sitä, että ne pitää ajatella tosi uudella tavalla, miten ne budjetoidaan ne tuotannot, koska sitä rahaa on vähemmän. Samaan aikaan kaikki on kallistunut, niin työvoima kuin just ruoka, polttoaineet, kalusto, kaikki. Jolloin me ollaan tilanteessa, että meillä on vähemmän rahaa kuin aiemmin, mutta kustannukset on korkeammat kuin aiemmin. Niin sehän ei niinku, se ei matcha. Ja sitten sen lisäksi se, että niitä tuotantoja kun oli tämän verran näin monta, niin niitä on niinku näin. Ja tää on nyt ehkä tää niinku negatiivinen osuus tästä, mutta mä yritin avata tätä silleen, miten mä sen näen, että mikä tää tilanne on. No, miten mä näen, että tämä kriisi niinku tästä etenee tai mitä tapahtuu, niin mä oon täysin varma siitä, että meidän täytyy ajatella tuotannot jatkossa täysin eri lailla. Me ei voida rakentaa budjetteja niin kuin ne on ennen rakennettu. Me ei voida ajatella käsikirjoituksia puhtaasti, niin kuin, että tämä on tämän genren leffa tai tämä on tämän genren sarja. Okei, tämä tehdään näin, se maksaa about tämän verran. Vaan täytyy tosi yksityiskohtaisesti purkaa käsikset, käydä keskustelua tosi varhaisessa vaiheessa kirjoittajien kanssa, jopa sen niin kuin, siinä vaiheessa, kun sitä vasta ideoidaan ja kehitellään, että miten se kannattaa tehdä, miten ne hahmot kannattaa sinne rakentaa, missä tilanteessa ne on, että onko se niin kuin ylipäätään mahdollista myydä sellainen tuotanto. Uskoisin, että enemmän sellaista tulee olemaan, että vain pienempiä työryhmiä, mutta sitten se niin kuin, ei niinkään sellaista, että laitettaisiin yksi ihminen tekemään useamman ihmisen työt. Ei, vaan että niistä on karsittu sitten niistä asioista. Että jos todetaan, että ei voi olla toimenkuvaa tässä tuotannossa, että meillä ei ole siihen varaa, niin sitten huolehditaan, että okei, sitä ei sitten tehdä, jos ei siihen ole niinku resursseja. Ja sitten varmasti myös tulee paljon semmoista pätkimistä, että tietyt haastavammat jutut, joihin tarvitaan enemmän porukkaa, niin ne ei olekaan ehkä ripoteltuna siellä täällä, vaan sitten niille varataan niinku slotti tosta. Mene ja tiedä, mutta siis jotenkin se isoin asia mä luulen, että on semmoinen mentaalinen muutos, mikä nyt tarvitaan siihen, että me ei tulla palaamaan tästä takaisin siihen, missä me oltiin. Tää ala ei palaa ennalleen. Tervetuloa 2025 vuoteen. Nyt ollaan tällaisessa tilanteessa. Jos sä valmistut koulusta nyt, niin sä et valmistu kulta-aikaan. Sä valmistut johonkin ruosteenpoistoaikaan, jossa aletaan miettiä, että mitä sitten siitä ruostuneesta metallista, kun se ruoste on putsattu, että mitä siitä saadaan aikaiseksi. Vau, mikä metafora. Mutta sellaista niinku uudelleen aivojen asettamista uudelleen siihen asentoon, että me selvitään tästä vaan sillä, että me ruvetaan ajattelemaan asioita uudella tavalla. Me unohdetaan ne vanhat kuluneet tavat tehdä näitä tuotantoja. Meidän pitää olla rohkeita ja myös valmiita siihen, että välillä menee pieleen. Mä lopetan tähän, että mä kerron, että joku on kirjoittanut mulle anonyymisti, että musta on ihana nähdä sut onnellisena. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos kyssäreistä. Näihin oli kiva vastailla. Kiitos kun katsoit tämän videon. Laita tiliseurantaan. Uusia videoita tulee. Moikka! Getting sprung. We used to dance the night.
night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. The days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day.